Vantaan Kaivokselassa, osoitteessa Kaivokselantie 4 asunut 32-vuotias tullaaja Erik Johan Sarin katosi jäljettömiin lähes 29 vuotta sitten, keskiviikon ja torstain välisenä yönä 2–3. marraskuuta 1988. Hänen katoamisensa on edelleen suuri mysteeri, mitä tapahtui tasapainoista elämää viettäneelle, säntillisenä tunnetulle miehelle, jolla ei tiettävästi ollut sairauksia. Erik Sarin oli naimisissa ja katoamisilmoituksen teki poliisille hänen vaimonsa illalla 3. marraskuuta. Yksityisen helsinkiläisen maahantuontiyrityksen palveluksessa ollut Sarin oli tuona kohtalokkaana iltana 2. marraskuuta ollut 3 muun työkaverinsa kanssa keilaamassa talissa Helsingissä. Illan aikana oli saunottu ja nautittu olutta. Kavereiden mukaan Sarin nautti keilatessa muutaman oluen ja saunomisen yhteydessä 3 olutta. Sieltä porukka taas oli matkannut Helsingin keskustaan, hotellitorniin jatkamaan illanviettoa, ja tornissa Sarin oli juonut 3 pitkää olutta. Puolestaan tornista lähtemisen jälkeen hän oli ollut ilmeisesti voimakkaasti päihtynyt, sillä seurueensa ei ollut päässyt sisään ravintola Säkkipilliin juurikin Sarinin päihtymistilan vuoksi. Kyseinen ravintola sijaitsi Mannerheimintien ja Kalevankadun kulmauksessa. Säkkipillin luota seurue suuntasi työpaikalleen, osoitteeseen Tehtaankatu 24. Kello oli tuolloin noin 22:00. Konttorissa puolestaan oli nautittu muutamat viskit ja Sarin oli päihtynyt vielä enemmän, lätrännyt kahvia ja viskiä pöydälle, kaatunut ja lyönyt tiettävästi päänsä. Hieman ennen puolta yötä, noin kello 23:40–23:45 miehet päättivät mennä ulos syömään. Erik Sarin oli sen verran heikossa kunnossa ja jäi nukkumaan Tehtaankadun konttorin tiloihin. Syömisestä ei kuitenkaan tullut mitään, sillä miehet eivät päässeet haluamaansa ravintolaan, jolloin 2 miehistä lähti taksilla kotiinsa. Seurueen 3. mies, Sarinin esimies, meni takaisin konttorille puolen yön aikoihin. Mutta siellä ei kuitenkaan ollut enää ketään, sillä Erik Sarin oli jo poistunut. Tämän jälkeen Erik Sarinista tehtiin katoamisilmoitus. Takseilta kyseltiin, kukaan ei muistanut kyytiä Kaivokselaan, saati nähneensä Sarinin näköistä miestä. Ja Kaivokselaan ajaneiden yöbussien kuljettajilta kysyttiin, mutta heistäkään ei kukaan muistanut nähneensä kadonneen näköistä miestä tuona yönä kyydissään. Puolestaan Helsingin rikospoliisin väkivaltaosasto otti katoamisen tutkittavakseen. He tutkivat Tehtaankadun ympäristöä ja meren rantoja, mutta tuloksetta. Sarinin vaimon mukaan miehensä katoaminen oli hänelle täydellinen yllätys. Koskaan aiemmin ei ollut tapahtunut ilmoittamattomia poissaoloja. Sarinilla ei myöskään ollut mukanaan minkäänlaisia henkilöllisyyspapereita ja rahaakin vain muutama 100 markkaa. Työkaverit puolestaan olivat yhtä lailla kummissaan katoamisesta, sillä Sarin oli erittäin pidetty työpaikallaan. 175 senttiä pitkä ja hoikka Erik Sarin oli kadotessaan avopäin, ilman käsineitä. Pukeutunut irtohihalliseen sinipunaiseen toppapuseroon ja sinisiin farmarihousuihin sekä mustiin kävelykenkiin. Sekä hänellä oli ruskeat silmät ja hiukset. Ja sää tuolloin katoamisiltana oli vuoden aikaan nähden poikkeuksellisen kylmä, sillä pakkasta oli jopa -16 astetta. Katoamiseen saatiin lisävalaistusta 3 suunnasta, että Erik Sarin oli todennäköisesti ottanut taksin, valkoisen Mercedes-Benzin, Kapteeninkadun taksitolpalta noin puolen yön aikoihin. Kuljettaja olikin nähnyt ilmoituksen Erik Sarinista taksitolpalla ja kertoi poliisille kyydinneensä Sarinin Kaivokselantie 4 eteen. Ja kuljettajan mukaan kyyditettävä ei hänestä vaikuttanut mitenkään poikkeuksellisen päihtyneeltä ja oli mutissut itsekseen, että mitäköhän vaimo sanoo, kun tulen vähän huppelissa kotiin. Mies oli ollut rauhallinen ja päässyt taksista hyvin ulos. Taksinkuljettaja näki myös miehen kävelevän Kaivokselantien ja Kaivosvoudintien väliseen puistoon. Ja tämä näköhavainto on viimeinen, mitä Sarinista on tiettävästi tehty. Missään ei ole julkisesti mainittu, mihin aikaan tuo taksikyyti Kaivokselaan oli. Ja tuolloin kyydit maksettiin lähestulkoot aina käteisellä, joten tarkka kellonaika jäänee epäselväksi. Matkaa Tehtaankatu 24 Kaivokselantien 4 on noin 14 kilometriä. Jos Sarin otti taksin noin kello 24:00, niin hän ollut Kaivokselassa noin 12:30 ja jäi kyydistä pois noin 100 metriä ennen kotitaloaan 4C.
Poliisi suuntasi etsinnät nyt Kaivokselan alueelle. Yksi mahdollisista katoamiskohteista olisi NS-Silbölen kaivokset, 15 kuilua sekä onkaloa, joista syvin on jopa 51 metriä. Nuo yksityisalueella sijaitsevat kaivannot olivat suurelta osin aidattuja vahinkoputoamisten välttämiseksi, mutta ne olivat kyllä ylitettävissä, jos halua ja tahtoa riitti. Kuilut, kaivannot ja onkalot olivat aikoinaan tehdyt rautamalmin kaivamista varten, mutta toiminta oli loppunut kannattamattomana jo 1800-luvulla. Kohdasta, missä Erik Sarin nähtiin tiettävästi viimeistä kertaa, oli matkaa kaivoksille noin 600 metriä. Palokunnan sukeltajat tutkivat mahdollisuuksien mukaan kaikki veden täyttämät kuilut ja onkalot. Kuiluihin heitetty romu ja samea vesi haittasivat tutkimista, mutta se tehtiin mikä voitiin. Erik Sarinia ei kuitenkaan löydetty. Poliisi suunnitteli jopa kuilujen tyhjentämistä vedestä, mutta se jäi tekemättä mahdollisten ympäristötuhojen vuoksi. Myös helikopteria käytettiin etsinnöissä Kaivokselan yllä. Erik Sarin oli ja pysyy kadoksissa. Hänen pankkitiliään ei ollut käytetty katoamisensa jälkeen. Ja tutkinta siirtyy keskusrikospoliisille 19. huhtikuuta 1989. Oli otettava huomioon monta mahdollisuutta. Yksi niistä on se, että Erik Sarin on joutunut henkirikoksen kohteeksi. Epätietoisuus Erik Sarinin kohtalosta kalvoi raskaasti hänen omaisiaan. He lupasivat 10 000 markan palkkion hänelle, jonka tietojen perusteella Erik Sarin löytyisi. Erik Sarin on virallisesti julistettu kuolleeksi vuonna 2004.